Moi, mä oon Kortetmaa Anniina, pikajuoksija, juoksen 100 ja 200 metriä. Kannuksesta lähtöisin ja täällä lapsuuteni viettänyt ja kannuksen urasta ponnistanut tänne yleisurheilukentille. Yleisurheilun pariin mä oon ajautunut ehkä ihan alun perin vanhempien seurauksena, että vanhemmat ovat harrastaneet yleisurheilua, mutta se, että täällä kannuksessa on ollut yleisurheilukouluja, niin mä oon jo tosi nuorena päässyt mukaan tai lapsena ja sitä kautta sitten innostunut yleisurheilusta ja eri lajeista. Et se on ollut kyllä isossa roolissa, että oon päässyt tai oon sille tielle jäänytkin. Kannuksessa on mun mielestä tosi hyvät puitteet liikkumiseen. Täällä on tosi hyvässä kunnossa oleva yleisurheilukenttä. Olen käynyt paljon erilaisilla urheilukentillä ja kyllä mä sanon, että Kannuksen urheilukenttä on tosi hyvä. Ja täällä on myös hyvät maastoreitit, mitä mä itse tällä hetkellä nykyisin paljon kadehdin, että pääsispä Kannukseen juokseen maastoihin, koska tuntuu, että niitä ei oikein enää missään löydy tällaisia kunnollisia maastoreitteja, niin täällä on pehmeät pururadat, missä pääsee juokseen. Lisäksi täällä Kannuksessa on tosi hieno pesäpallokenttä, mitä on kyllä hyödyntänyt harjoitteluun ja itsekin silloin aikanaan on tullut pesäpalloa jonkin verran pelattua. No, mitä itse on käyttänyt paljon, niin on tää liikuntahalli, kuntosali ja etenkin juoksusuora täällä Kitivaparissa, niin on tullut paljon treenattua täällä talvisin, koska meillä yleisurheilukaudella pääosin treenataan sisällä, niin tää on kyllä tullut tosi tutuksi ja on ollut onni, että täällä on tämmöinen liikuntahalli, koska kaikkialla sitä ei ole ja se on iso asia meille yleisurheilijat pääsee tekemään juoksutreenejä ja erilaisia harjoitteita hallissa talvisin. Kyllä mä kannustaisin meneen yleisurheilukouluihin. Kannuksessa on tosi hyviä yleisurheiluvalmentajia ylipäänsä. Et se on semmoinen paikka, mistä saa hyvät eväät. Voi miettiä, että mikä laji itseä kiinnostaa. Ylipäänsä kiinnostaako se yleisurheilu ja jos se kiinnostaa, niin katsoo, että mihin oma innostus ja kyvyt riittää siinä lajissa.